Yhdeksännestä Karjalan tasavallan karjalaisten kerähmästä on mennyt jo 5 kuukautta. Mitä Kerähmän valtuutettujen neuvosto on ehtinyt tehdä täksi päiväksi ja mitä aiotaan tehdä Kerähmän päätöksen toteuttamiseksi? Toimittajamme Olga Ognevan kysymyksiin vastasi 9. Karjalan karjalaisten Kerähmän valtuutettujen neuvoston puheenjohtaja Riisa Samodaeva. Terve, Riisa Vasiljevna. Terve, Olga. Tämä pakajama siitä, mitä Kerähmän valittujen valtuutettujen neuvosto on ehtinyt ruotua 5 kuussa, mitä on menty Kerähmästä. Mitä ollaan teidän ruovan tärkeimmät tulokset täksi päiväksi? Kerähmän pietäs oli luettu kyllä ihan hyvin. Ja se on niin suuri, että siellä on niin paljon tehtäviä, jotta ensin sitä piti ajatella, että miksi suunta sitten lähti. Ja miten tätä kysymyksiä voisi järjestyä, jotta 4 vuodessa saadaan niitä kaikkia vaatia. Ja nyt pitää koittua niihin kaikki kysymyksiin löytyä ihmisiä, ken voisi vielä auttaa, jotta lisäksi ei vain Kerähmän neuvosto. Sitä olemme jo laittaa, ihmisiä olemme löytään, olemme sopiin, ken mitä voisi meillä siihen auttaa. Tällä nintelillä Petroskoissa kirjoitti ihmiset, jotka ruottivat ympäristöosastossa. Mitä hyö paisti? Kerähmän jälkeen samassa henkilössä sovin, jotta hyö olla meillä apulaisena. Siinä pakenassa jakoma, että ken heistä ottaa mitä kysymystä. Että Anni Nikandrava kustannuksesta lupasi ottaa omilla silmillä aina kaikki nähdä ja kirjoittaa ja ilmoittaa. Kirjailuhi viljelyslaitoksista, niitä on niin äijänyt Karjalassa. Tämä kirjailukina Tatjana otti roskakysymyksiä. Me tiedämme, että se on suuri ongelma ja suuri kysymys joka piirissä nyt jo. Tämä riitoja on niissä kysymyksissä äijä. Lukin Vladimir Vasiljevich lupasi ottaa metsätä maakysymyksiä. Stepan Vladimir Jakovlevich otti kalanpyyntökysymyksiä. Toiset ihmiset, kelle on mitä niihin probleemoja siellä kylissä, voi ja heille kirjoittaa. Tämä antaa tietoa, jotta heille on se tai se ei ole kunnossa. Niin kyllä voi ja me sopimme niin, että he katsotaan kaikki ne laki. Kaikki kysymykset, minne pitäisi mennä ja miten pitäisi auttaa. Me toivon, että ei pitäisi olla sellainen, että me rupeamme huutamaan hoitoa, että tämä on paha, tämä on paha. Meillä pitäisi järjestää niin, että me sanoisimme, että me voisimme kaikilla neuvota itsekin siihen olla laittajana, että miten niitä voit kysymyksiä järjitellä ja jotta parantua elämää ihmisellä. Siihen jo tänäskin 2 suurempaa ruotoa on ruottu nyt kesällä. On kerätty 5 kirjoitetut karjalaiset paikan nimet. Kiitoksia Tietoakademialla, kieli, literatuuri ja historia osastolla. He hyvin siihen pystytti ja itse laitatte kirjaseen. Sitten me sen kirjaseen laittamme miettynytsiin joka piiri meidän neuvoston jäsenellä, jotta he kysyivät ruottaisia. Sitten Aili Lesoni kirjoitti oman muahki ja meillä äijän tuli vastuuta. Ja se kaikki jo ilmoitti sitä Tietoakademiaa, että nyt on kerätty ihan kyllitellen. Ja seuraava työ tulee heille, jotta he kirjoitetaan Moskovaa. Rosviestrih, että miten niitä kääntyy, jotta ei olisi sellaisia virheitä. Niin suuri ruoto oli pietty, kun kalan kasvatuksesta oli kirjoitettu. Kalan kasvatuksesta Anni Kandrava otti samassa sen huomioksen kysymyksen. Hänellä on kontaktissa jo hyvä sivu. Se on venäjäksi ekologiska ja spravedlivost, jotta löytäisivät. Joo, siellä on kartat ja siellä on kaikki, mitä maatalousministeri alkaa järjestyä, että siellä on kaikki ilmoituksia ja se on hyvä oikein. Ja hänkin laittoi sen kirjaseen, mitä kontaktissa ilmoittimme. Ja mä laitan sitä eri kirjassa, että Parfenčikovalla, Sandalovicella tai maatalousministeriöllä. Onko vastattu kirjassa? Maatalousministeriöstä tuli vasta ihan vasta ei. Ammuinkin vastuu. Lainsäädäntökokouksesta ihan samassa tuli vastuu. Ja samat ne vastuut, niin se ollaan siellä meidän sivulla kontaktissa. Pielimmäinen kysymys Kerähmässä, kielikysymys. Jotta karjalan kieli pitää olla toinen valtiokieli Karjalassa. Miten on tässä eissyttynyt? No sitä me olemme keskustelleet monta kertaa, miten sitä tehdään.
Meillä oli apuna yksi kirja, niin Kerähmässä oli nuori mies Pietarin yliopistosta. Hän meillä hyvän kirjan mulla laittoi. Tai sitä oli apuna meillä oikein tunteva mies Kreskov Vladimir. Hän on professori. Hänellä oli journalissa laitettu suuri julkaisemi oli. Ja siinä on kaikki hänelle ihan laitettu niin, että miten pitäisi laittaa. Ken rupeaa kirjoittamaan tätä? Me kun se kokoutuma Zooman kautta sopimaan, jotta pitäisi meillä tarjota meidän lakimiehille, ja, jotta miten me näkisimme sen käytännön, sen, jos kielilaki tulee, miten me näemme sitä lakia. Jotta ei olisi mikään ihme, ei olisi mikään semmoista äijän työtä siinä ja rahan menetystä. Mehän tiedämme, että pitäisi rahoja sijastua vielä. Ja sitä sopimaan, jotta niillä henkiä. Ruvetaan sitä projektin lakia laittamaan ja sitä aloitamme jopa kymmentä. Ja lainsäädännön kokouksessa minä ensistään kirjoitin, että me tahtoisimme jollakin mallilla tavata ja paissaa edustajien kerralla, jotta hyökin tiedettäisiin näistä meidän ongelmista, kysymyksistä, jotta, ja hyökin ajateltaisiin ja meillä oltaisiin apuna siinä, että miten se voisi järjestyä. Meillä Karjalassa ei ole vielä toista tärkeää lakia. Me oli ennen ollut laki kansallisista piirilöistä. Onko sinulla tietoa, ruvetaanko sitä luotimaan? Ei ole sitä vielä tietoa. Sitä myötä huomioon niissä lainsäädäntökokouksen keskustella. Vain kansallisministeriö oikein hyvin tähän työhön tarttuu meidän siihen päätökseen. Hän on laittanut tiekartan, jotta miten hyö nähdään. Mitä hyö voisi siihen laittaa ja auttaa. Samoin pyydettiin kaikki ministeriöt, kulttuuriministeriö siihen ja opiskeluministeri siihen, jotta hyö kirjoitettaisiin omia askelia sitä laittamista. Ja sitä on sovittu, kansallisministeriö antaa pääjohtajalla, jotta hän sitä laittaa, niin kuin oli viime kerralla, käskyt toisi ministeriöihin, että mitä heille pitää laittaa, mutta se on laitettu 8 vuodeksi vain se tiekartta, jotta sitä kahden vuoden päästä voit ottaa ja vuodenkin päästä voit katsoa, että mitä jo on laitettu, mitä ei ja mitä jatkuu tai mitä jo on. Pitää sanoa, että se on valmis. Kerähmössä oli monitsi paistus siitä, jotta kun Karjalassa ruvetaan muuttelemaan peruslakia, konstituutiota, niin karjalaiset voivat sanoa oman mieli tai laittaa sinne korjaukseen. Onko, minä tiedän, että Karjalassa on luettu tämä joukko, minä valmistan näitä korjauksia. Onko karjalaisia sinne kutsuttu? Meitä ei ole kyllä kutsuttu. Ja minä katson sitä heidän päätöstä, että SIH-työryhmä, minä Karjalan edustajat, tietäjät, ja se, meillä on semmoinen vielä, Общественная палата kansalaiskamari, jota siihen valittiin 2 vai 3 vuotta takaisin ihmisiä, niin kuin ihan ei ammatilta oli virkamiehiä. Mutta karjalaiset siihen ei päästä. Niin minä tälle kirjoitin kirjasen sinne kokoukseen ja vein sen kirjasen sinne, jotta sen vuoksi, että siellä ei ole meidän ketänä karjalaisia tästä liikennestä meidän. Me tarvitsimme sinne 2 henkeä, Gurilavan Ingan ja Kliiroon Tatjanaan. Miten ihmiset, ketä tahottaisiin auttua, voitaisiin löytyä tietoa neuvoston toiminnasta? Ennen Kerähmö oli kontaktissa sivu, ja sen nyt vaihtamme, että se on Karjalan tasavallan karjalaisen Kerähmö sivu. Siinä on kaikki ilmoitukset, ja siinä me vielä laitamme kanssa ilmestyy mitäkin kuvia, jotta mitä meille tehdään karjalaiset osastot. Siellä onkin kysymyksiä. Me laitamme kaikki ne paperit elohikirilaitokseen samoin, ja siellä onkin vastuut sinne laittamaan. Niin jos kelläni on mitä kysyttäviä, niin voi jää kirjoittua sinne. Voi sinne kirjoittua, ja sitten me yritetään vaihtoa. Ja voi kysellä vielä joka piirissä. Meillä on meidän neuvoston jäseniä, ja meillä lista on siinä meidän kontaktisivulla. Suuret passipot pakinnasta, että toivotaan lykkyötä menestystä, Ruoto. Toivotamme, jotta kaikki jatkuu ihan hyvässä kunnossa sykysyllä. Passipot.